koska sirkustreenit ovat nyt tauolla ja kotona voi tulla tylsää, niin kuvaamme videoita, joiden perusteella voi sitten kotitreeniä jatkaa. Maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin julkaistaan jongleerauskurssia ja myös kotitreeniohjelmaa. Kannattaa myös seurata muiden Suomen Nuorisosirkusliiton jäsensirkusten julkaisuja hashtagillä Sirkusta kotona ja Sirkustreenit himassa. Ensimmäinen sarja on yhden pallon heittosarja, jossa on 4 erilaista heittoa. Normaali perusheitto. Pyörätä pallo puolikas ympyrä, piirrä tätä alhaalta ja heitä pallo suoraan ylöspäin. Toinen heitto on nimeltään claw, jolloin käännät kämmenet alaspäin. Muuten sama heitto. Kolmas heitto on nimeltään pingviini. Se menee niin, että käännät kämmenen ulospäin, heität sen pallon hieman sen käden ulkopuolelle ja otat sen sitten kiinni vähän tämmöisestä hassusta asennosta. Ehkä hieman alempaa mitä yleensä. Neljäs heitto on kaariheitto, jossa ei tehdä kädellä pyöräytystä alakautta, vaan heitetään vaan suoraan puolelta toiselle näin. Eli nämä heitot. Tavallinen alakautta heitto, claw, pingviini ja kaariheitto. Tee kaikkia 16 heittoa ja toista kaikki nämä heitot 3. Eli 16 heittoa aina yhtä heittoa, sitten vaihdat heiton, 4 erilaista heittoa. 3 sarjaa. Seuraava yhden pallon heittosarja menee niin, että heität kädestä toiseen suoria heittoja. Alhaalla, ylhäällä, ylhäältä alas ja alhaalta ylös. Sama toisinpäin. Kiinnitä huomiota siihen, että ne kaikki heitot ovat heittoja. Ne ei ole sellaisia, että viet pallon kädestä toiseen, vaan koita edes pieni matka heittää kädestä toiseen. Jos nämä ovat kovin helppoja, niin voit myös heittää tämmöistä N-boxin harjoitetta, jolloin heität vinottain kädestä toiseen ylös ja otat sen sieltä ylhäältä kiinni, heität takaisin. Sama toiselle puolelle. Hyvä harjoite on sellainen, jossa sinulla on kädet molemmat alhaalla ennen kuin otat sen pallon täältä ylhäältä kiinni. Tämä on selkeästi vaikeampi, joten ehkä kannattaa valita nämä helpommat heitot, jos et ole vielä heittänyt kovin paljon. Kahdella pallolla lähdetään harjoittelemaan tämän näköistä heittoa. Heität molemmat pallot ilmaa. Voit antaa niiden tippua, kunhan saat molemmat pallot heitettyä. Ja sitten koitat ottaa niitä kiinni. Koita saada molemmat heitot yhtä korkealle. Ja aika rauhallinen tahti. Hyvä aika heittää se toinen pallo on silloin, kun tämä ensimmäinen pallo on saavuttanut lakipisteen tässä heitossa. Se on niin ylhäällä, kun se on menossa ja sitten se kohta alkaisi tippua alas, niin silloin toinen pallo irtoaa kädestä. Jos tämä on kovin helppo, niin ota 2 palloa yhteen käteen ja heitä ikään kuin heittäisit 5 palloa, eli korkealle 2. Ja koita ottaa molemmat kiinni. Jos tämä on helppo, niin koita napsauttaa sormella aina niihin kohtiin, missä heittäisit, jos sulla olisi 5 palloa. Menee siis niin, että tulee oikean käden heitto, vasemman käden napsautus, oikean käden heitto, vasemman käden napsautus, oikean käden napsautus. Voit koittaa lisätä vain yhden napsautuksen kerrallaan. Toistan näitä valitsemasi harjoitetta, semmoinen 5 minuuttia. Voit vaihella, voit lisätä myös napsautuksia väliin, jos tulee semmoinen olo, että tarvitset jonkun lisäjutun tähän harjoitteeseen. No niin, nyt sitten siirrymme 3 pallon kaskaden harjoitteluun. Kaskade on tämän näköinen kuvio,
ja shower on tämän näköinen kuvio. Nämä on kaksi ehkä yleisintä kuviota, mitä yleensä kolmella pallolla heitetään. Muitakin on paljon, mutta aloitetaan tästä kaskadesta. Tämä on sellainen heittokuvio, jossa on aika tasainen rytmi. Vuorotelle heittää oikea, vuorotelle heittää vasen. Ja äsken harjoittelit sitä toivon mukaan kahdella pallolla, niin nyt sitten harjoittelisitkin kolmella pallolla. Aloitat niin, että heität 1-2, niin kuin äskenkin, mutta sitten heität kolmannen sinne perään. Eikä tarvitse ottaa kiinni, voit heittää 1-2-3. Niin kauan, että saat kaikki pallot lentämään suurin piirtein samalle korkeudelle. Ja sitten koetat ottaa niitä kiinni. Voit koittaa jatkaa tätä vielä pidempään. Heittää vaikka neljännen heiton. 1-2-4. Tai voit heittää vielä pidempään. 1-2-3-4-5. Ja tehdä vaikka omaa ennätystä sinne, että kuinka pitkään saat tämän pysymään täällä ilmassa. Sitten, jos tämä alkaa sujua, että tämä on tuttua ehkä tämä kolmen pallon heittely, niin voit alkaa laskea numeroita. Valitse luku 1-6 ja laske sitä sarjaa ykkösestä alkaen. Ja aina kun pääset sinne sarjan loppuun, niin aloita alusta. Ykkösellä se menisi näin. 1-1-1-1-1-1-1-1-1-1-1 niin poispäin. Kakkosella se menisi näin. 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2. Kolmosella se menisi näin. 1-2-3-1-2-3-1-2-3-1-2-3-1-2-3. Ja voit aina painottaa sitä ykköstä siinä sarjassa. Se helpottaa sitä, että saat sen heiton aina ajoitettua oikealle kohdalle. Ja tässä alkaa käydä niin, että parittomat luvut menee aina sillä tavalla, että jos lasket vaikka 3 tai 5, niin ne alkaa vuorotellen oikealla, vuorotellen vasemmalla. Jos taas se on parillinen luku, niin se alkaa aina samalla kädellä. Ykkönen tulee siis aina oikeaan tai aina vasempaan käteen. Kokeile näitä niin, että ajoitat sen numeron laskemisen aina silloin, kun heität. Ykkä, ko, ykkä, ko, ykkä, ko. Ei, niin, kun otat, ei silloin, kun otat kiinni, vaan silloin, kun heität. Okei. Jos saat sen sujumaan, niin tämä auttaa sitten aika paljon semmoisessa passausjongleerauksessa ja myös jos haluat opetella sideswap-temppuja. Sitten mennään semmoiseen temppuun kuin 4-2-3. Se näyttää tältä. Mutta aloitetaan senkin harjoittelu kahdella pallolla. Menee ensin niin, että sulla on 2 palloa yhdessä kädessä, heitä toisen pallon ilmaan. Silloin kun se pallo on ilmassa, niin heitä tämän toisen pallon kädestä toiseen. Sitten seuraava vaihe on niin, että aloitat 2 palloa eri käsissä. Heität pallon kädestä toiseen. Kun se on tulossa sinne käteen, ennen kuin se tulee sinne käteen, niin heität tämän toisen pallon ilmaan. Eli menee näin. Tee sama myös toiselle puolelle. Ja teen näitä kaikkia molemmille puolille. Ainakin 16, mutta suosittelen, että teet vähän pidempään, niin saat vähän tuntumaan tähän temppuun. Jos tämä tuntuu kovasti helpolta, niin voit tehdä myös niin, että kun heität toiseen käteen pallon ja toinen pallo menee ilmaan, niin heitätkin sitten vielä takaisin sen pallon, minkä heitit sinne toiseen käteen. Monimutkainen selitys, katso, niin ymmärrät paremmin ehkä. Sitten jos 4-2-3 on tuttu temppu, niin voit aloittaa suoraan 3 pallolla. Aloita niin, että heität ensi ilmaan, sitten heität toiseen käteen. Jatka tästä. Ja voit pelata näiden 2 eri kuvion kanssa. Eli toinen on niin, että tuo 4, joka heitetään aina omaan käteen, kiertää sisältä ulospäin. Eli se näyttää tältä, se 4 pallon heitto. Tai se on teoreettisesti 4 pallon heitto. Sitä sanotaan 4.
Toinen versio on se, että heität sen suoraan ylöspäin sen koko kuvion ulkopuolella. Kuvio 2 ja kuvio 1, minkä näytin ensin. Ja tässä on se toinen. Sitten siirrytään semmoiseen temppuun nimeltä box. Se näyttää tältä. Ja se on aika kinkkinen temppu ensin opetella. Kannattaa aloittaa yhdellä pallolla. Heität kädestä toiseen, suoraan ylöspäin. Kädestä toiseen, suoraan ylöspäin. Jatka tätä vähän aikaa, että tuntuu semmoiselta suhteellisen mukavalta. Sitten voit ottaa toisen pallon. Heität ilmaan. Sillä välin kun pallo on ylhäällä, niin tämä toinen pallo käy täällä kädessä, mutta tulee takaisin. Voit myös tehdä niin, että heität sen toisen käteen, et vielä ehdi heittää sitä takaisin. Jos tämä tuntuu vaikealta, niin voit tehdä näin. Heität ilmaan ja kosketat pallolla toista kättä. Koska tästä on aika kiva siirtyä siihen, että voit käyttää sen pallon täällä toisessa kädessä ja heittää sitten takaisin. Teet tämän molemmille puolille sen verran aikaa, että se alkaa tuntua semmoiselta suhteellisen kivalta. Voit myös tehdä yhden pallon harjoituksia aivan hyvin. Ja sitten jos tuntuu, että tämä tuntuu ihan kivalta kahdella pallolla, niin voit ottaa kolmannen pallon. Aloitat ihan oikeastaan samalla tavalla kuin äskenkin, että heität ilmaa. Mutta sitten teet sen äskeisen asian toiselle puolelle. Heität ilmaan, teet toiselle puolelle, pallo käy täällä, heität takaisin. Eli ilmaan, pallo käy tuolla toisella puolella. Ja nyt, jos tämäkin on tuttu, niin sitten melkein voisi opetella sellaista kuin N-box, joka menee niin, että heitätkin kahdella pallolla tämmöisen vinottaisen suoran heiton kädestä toiseen. Ja se on tämän pallon, joka heitetään ylöspäin, niin sen yläpuolelta otetaan se koppi. Joka, se on vähän kinkkinen asia tässä tempussa. Se sitten kolmella pallolla näyttää jotakuinkin tuolta. Ja voi tehdä tämänkin molemmille puolille. Ja jos haluat oikein semmoisen pitkäaikaisen haasteen, niin sitten voit koittaa tehdä molemmilla puolilla ylös-alasin boksia, jossa teet tämän asian vuorotellen aina toisella puolella. En osaa näyttää, mutta jotakin tämän tyylistä.